korona, kun maahan tunkee virus nimeltänsä korona. On pissiskööri kujalla ja rajat auki on. Homma toimii niin kuin runot jonkun hauki on. Käyttöön ottaa ei nää voi rajavalvontaa. Sehän haittais Soroksen ja EUn valvontaa. Suomen sosiaaliturva kuuluu koko maailmalle, myös taudin kantajille sekä rikastajille. Ruumispussein varaudutaan epidemiaan, siinä kaikki mihin pystyy päättäjät tämän maan. Autoilu ja takkainpoltto ovat varmaankin suurimpia syyllisiä riesaan tähänkin. Ratkaisu tää saattaa olla moneen ongelmaan, jos vanhukset ja sairaat saadaan tällä kuolemaan. Silloin raha riittää paremmin suureen unelmaan, sateenkaarikalifaatti siitä haaveillaan. Köyhä olkoon yskimättä, pesköön käsiä, ohjeet nää saa kansalainen vasten pläsiä. Jotenkin ne tälläkin varmaan rahastaa, potkunokka senkin maksaa selkän nahastaan. Suu ja silmät selällään on pissis horona, kun maahan tunkee virus nimeltänsä korona. On pissis kööri kujalla ja